Minun mielestä tämä keskustelu, mikä me oli Ukrainasta ja nyt Yhdysvalloista, osoittaa sen, että Suomi on maailmanpolitiikan keskiössä. Ja tekisin seuraavan ehdotuksen seuraavalle kuusvuotiskaudelle. Ensimmäinen on se, että Suomi johtaa puhetta Etyissä. Me emme tiedä, onko Ety ikään kuin haudattavana silloin vai tuleeko kolmas nouseminen Helsinkin ja Pariisin jälkeen. Toinen ehdotus, joka on ollut esillä. Me olemme uusi nato -maa. Minun mielestä Suomen pitäisi ottaa hoidettavakseen NATO-huippukokous 2026 tai 2027. Se vahvistaa myös amerikkalaisten läsnäolon täällä ja amerikkalaisten sitoutumisen. Ja kolmas, koska me uskomme kansainvälisen instituution sääntöihin, kolmas tärkeä instituutio on meille YK, ja siellä meidän täytyy päästä turvaneuvoston kiertäväsi jäseneksi 2930. Silloin kuuden vuoden aikana me hoidamme etyitä, NATOa, ja YK :ta. Tämä on se rooli, jonka Suome pitää ottaa seuraavien vuosien Tässä aikana. Tässä tuli uutta ja ko konkreettisia ehdotuksia. Mitä vastaa, Erukas Haavisto? Ottaako kopin tästä? No, joka tapauksessa Etyyn puheenjohtajuus 2025 on meille tulossa, mutta Ety on nyt vähän niin kuin jäähyllä Venäjän toimien takia ja Venäjän passiivisuuden takia. En usko, että etyistä tulee vielä tätä rauhanfoorumia esimerkiksi Ukraina-osalta, mutta on tärkeää, että hoidamme sen kunnialla. Olemme jo kiinnittäneet Kampanjaan tähän vuoteen 2930 turvaneuvoston jäsenyyteen, ja se on tärkeää. Nyt se, että leikataan esimerkiksi kehitysyhteistyöstä, heikentää kyllä sitä meidän mahdollisuuttamme saada näitä ääniä eri puolilta. Mutta olisi vielä puuttunut tähän, että voiko Suomi käyttää ääntä, joka poikkeaa Yhdysvaltain äänestä. Mielestäni on hyvin tärkeää, että meidän ulkopolitiikka ei johdeta Washingtonista eikä johdeta Brysselistä, vaan sitä johdetaan Suomesta käsin. Ja meitä kuunnellaan nyt Natossa. Tämä on se oma ulkoministeri ulkoministerihavaintoni, kun olin toukokuussa Naton ulkoministerikokouksessa meiltä kysytään, mitä tapahtuu Venäjällä, mikä on Suomen arvio, mitä tapahtuu Itämerellä, mikä on Suomen arvio. Meillä on erittäin ratkaisijan paikka näissä asioissa myös NATO-yhteyksissä.